Aivan mahtava päivä. Mä oon Tumi Autio ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Pau! Tässä uudella videolla tullaan pikkusen heittää puttereita ja midareita enemmän, lämmitellään hyvin ja sit lopuksi kerrataan pikkusen vielä, mitä mun treenaaminen nyt sisältää sitten tän off-seasonin aikana. Aina ensimmäisenä kun lähdetään heittää, pitää muistaa ottaa tosi hyvät lämpöt alle. Niin mä venyttelen tässä ensin hetken aikaa, sen jälkeen heitellään muutama lämmittelyheitto ja sit päästään treenin pariin. Selän ja olkapäitten lihakset on tosi tärkeitä frisbeegolfajalle saada ennen treeniä auki. Niin mä näytän pari hyvää liikettä, mitä mä itse tykkään tehdä ennen kuin mä lähden heittää. Toki niitä voi tehdä myös jälkeenpäinkin, mutta siis tosi hyviä lämmittelyliikkeitä. Näin on saatu hyvä lämpö päälle tähän ennen treeniä, niin nyt on helppo lähteä heittää. Nyt tuli lähtö siitä paikasta. Te ei anneta se häiritä. Mennään vaan eri paikkaan ja heitetään hyvä treeni siellä. Ei oo ongelma. Ensimmäisiä heittoja kun lähdetään heittämään, niin aina kannattaa keskittyä siihen, että saat mahdollisimman puhtaita suorituksia. Et lähde repimään liian lujaa, koska vielä kroppa ei oo auennut ihan kokonaan. Niin heittelet vaan ja koko ajan pikkusen hiljaa lisää tehoa, niin sillä lailla saadaan hyvin paikat auki. Sitten olisi lämpöheitot heitetty, käy vaan hakee kiekot ja sit ruvetaan heittää puttereita ja midareita vähän tarkemmin. Tänään mä siis yritän heittää putteriantsaa. Se on niinku tän päivän treeni. Ei pitkiä heittoja, putteri ja midari antsaa. Yritetään vaan semmosia tatsiheittoja saada oikeaan kohtaan antsalle. Tässä mä valitsen ton vasemmalla puolella olevan puun noista koivuista. Tai ton vasemman reunasimmalta ensimmäisen. Siihen on joku 60 metriä. Siihen juureen yrittää semmosia kivoja antsoja tiputtaa ton. Vähän lyhyt. Sama homma. Se oli täydellinen. Aika paljon jengiä. Ei oikein helposti pääse heittämään. Tää viimeinen kiekko on sit pikkusen aika paljon vakaampi kuin nuo äskeiset linkit. Niin. Tähän pitää muistaa pistää paljon enemmän antsaa, että se jaksaa pitää loppuun asti. Kaikki mennäs vähän jää lyhyeksi. Ui. Idareilla mä sitten yritän päästä niinku sen koivun taakse sillä antsalla. Et pikkusen pitempi heitto, semmonen 90-metrinen antsa. Katsotaan onnistusko se paremmin kuin noi putterit. Aika hyviä nekin oli, jäi vaan vähän lyhyeksi. Tää midari antsa on ollut mulle aina pikkusen vaikea heittää. Mä en oikein koskaan osannut heittää tätä. Sen takia tätä reinataan. Sitten vielä toinen sarja, täysin samat heitot. Selkeästi noiden midarien kanssa on enemmän ongelmia. Pitää panostaa niihin nyt vähän tästä enemmän. Että saadaan nekin toimimaan yhtä hyvin kuin nuo putterit. Sellaista. Mahtava paikka heittää täällä. Tällainen hieno puisto.
Mun oli tarkoituksena siis kertoa pikkusen enemmän myös siitä treenaamisesta itsessä. Ideana siinä siis se, jos mietitään, että viikossa on 7 päivää, otetaan yksi pois, eli yksi lepopäivä, 6 päivää viikossa treenataan. Niinä 6 päivänä treenataan 2 treeniä sillä lailla, että toinen on aina heittotreeni ja toinen on jotain muuta. Elikkä tulee 12 treeniä viikkoon, 6 heittotreeniä, 6 jotain muuta. Niihin 6 muuhun voi liittyä vaikka juoksua, pyöräilyä, salilla käyntiä, keskivartaloa, liikkuvuutta, vähän kaikkea. Mä varmaan näytän niistäkin vielä tulevaisuudessa, että minkälaisia ne mun salitreenit on tai muut treenit. Tänään on siis semmonen päivä, että aamulla käytiin heittää puttereita ja midareita. Ja iltapäivällä lähdetään tekemään pieni juoksulenkki ja sen jälkeen liikkuvuutta. Ja tällaista mä oon nyt tehnyt tällaisella systeemillä nyt tän ekan kuukauden tätä off-seasonia. Ja aika monta kuukautta vielä jäljellä. Eiköhän tästä hyvä tuu ensi kesäksi. Jyväskylässä on kyllä kauniita paikkoja. Tää video olisi tällä erää tässä. Aivan mahtava, kun katsoit tän videon. Mä yritän tästä lähtien laittaa näitä videoita tänne YouTubeen niin kuin viikon välein. Tiistaisin aika lailla. Mutta hei, paina tosta tilaa nappulaa. Tykkää videosta ja me nähdään seuraavassa videossa. Morjes! Tuolla on frisbeegolf-rata. Ja Masa on tuolla. Tuolla Masa.